Markus tässä taas. Morjesta. Nyt ollaan taas pyöräilemässä ja nyt on menossa tonne Pahakurun kierrokselle, eli täällä Pallas-Yllästunturi kansallispuistossa Pallaksen ja Hetan välillä. Pikkasen niin jäi myöhään tää lähtö, kun mulla eilen laukesi jarrut tästä fillarista ja takajarru hajosi kokonaan, niin että sitä ei viittinyt ryhtyä enää korjailemaan. Ja tähän vaihdettiin nyt sitten kokonaan uudet jarrut. Vaihdoin merkkiä nyt sitten saman tien. Clarksit sai jäädä ja Shimanoon mentiin. Ja vaihdettiin sekä eteen että taakse. No mutta kuitenkin siinä nyt sitten vähän vierähti aikaa, että ne saatiin hoidetuksi, niin ei sitten noin niinku ihan aamusta päästy lähteä eikä muutenkaan olisi kerennyt, mutta nyt ollaan jotakin 5:30 aikaan. Saappi nähdä, että meneekö pimeä hommiksi takaisin tulo. En oo ennen täällä käynyt, mutta kehuja kovasti kuullut. Niin lähdetään kattelee. Tästä lähtee niinku Ketomellasta ja Hietajärvi, kun tuossa nyt taitaa olla toi parkkipaikan nimi. Eli Hietajärvi on sitten tuossa hetken päässä. Ihan tämmönen mukavan oloinen polku nyt ainakin alkuun. Voisi sanoa jopa, että tie. Eiköhän se tästä kapene jollakin aikavälillä. Melko vilponen keli. Mulla onneksi on tuolla sellaisetkin hanskat, missä on noin sormet tallessa, niin tuolla laukussa, että saattaa olla, että pitää sellaiset vaihtaa. Ja otin oikein pitkät kalsarit mukaan, että tossa meinaa vetää aidosti kylmäksi. Ei oo tässä Hietajärvelläkään koskaan tullut käytyä, vaikka monet kerrat on kyllä pohtinut, että tämähän voisi olla hieno revontulien kuvauspaikka ja semmoiseltahan tää toki näyttää. Että saattais hyvinkin tulla kyseeseen, että joskus tulisi tänne. No vaan toi 100 kilsaa meiltä ajettavaa, niin se ei oo niinku semmonen, eikö silleen tässä niinku päättää lähteä, eikä ei oo ihan silleen kuin extempore lyhyesti käytävä. Tää on hienon näköinen kulmapunta. Terve. Oliko märkää siellä? Ei, justiinsa, joo. Mukavan näköistä maastoa. Ei tää on kyllä taas sit ihan erinäköistä kuin mitä tuolla meillä. On tämmönen jotenkin hiekkapohjasta. Mutta tää on nyt kovin karu. Täällä on porot ilmeisesti vetänyt aika sileäksi nää kaiken maakasvillisuuden. Noin, nyt tossa olikohan se nyt sitten Hietajärven laavu, mikä tossa oli äsken jäi vasemmalle, niin sen jälkeen vähän kapeni tää baana. Edelleenkin aikas leveää on. Sangen helposti ajettavaa. Ja siellä sehän on ihan no ei tästä kyllä saa kuvata niin paljon puita eessä. Olkoon. Varmasti jos on tuolta rannasta hienon näköinen, mutta ei nyt
nyt jäi käymättä. Nyt tässä vielä joka mäessä vähän vedetellen hissuksiin sisään ajan noita jarruja vähän, että luistata niitä, niin alkavat sitten pelaamaan jossakin vaiheessa kunnolla. Jaha, nyt lähdettiin mäkeä ylös. Pahakurun kierrossa, niin oliko tuolla 21,9 kilometriä tai jotain sellaista, että oikein mukavan mittainen pyöräilypyörähdys. Ei siis mikään hurja, vaan tämmönen enempikin helppo. Toistaiseksi on ollut tämä polkuni ehkä vähän liiankin helppoa, että tämmöstä hiekkatietä käytännössä. Eiköhän se tosta muutu, kun vähän ylemmäksi mennään. On kyllä erittäin kaunista metsää. Tämmöstä itsestään harvaa. Että ollaan kansallispuistossa, niin tämä ei ole harvennettua, vaan se muuten vaan kasvaa näin harvassa. On kyllä huomattavan kaunista. Pätäköitä on täällä nyt vähän kiemurrella. Nyt lähdetään sitten vähän alaspäin. Tän uusia jarruja käyttämään. Nyt täytyy kyllä sanoa, että Häkäslompolo Sportshopissa niin onnistui kyllä huolto ihan käsittämättömän hyvin. Eli eilen tosissaan vein sinne ja tänään sain, ja sitten tuossa toi sanoi, että hän yritti laittaa kahvat ja noi tupet ja no mikä noi jo? No mitä käsikahvat ja sitten noi jarrukahvat samaan asentoon kuin oli ennenkin. Ja täytyy kyllä sanoa, että tuntuu kyllä juurikin samalta, että mä oon hyvin kattonut. Ei ole niinku muuttunut mihinkään. Vähän tämmöistä kivistä, mutta nää on semmosia mukavan pyöreitä nää kivet, että on semmoinen kivampi ajaa kuin semmosella teräväkulmaisessa. Mitä sit tuossa Ylläksellä vähän enempi on. Et selkeästikin täällä on näköjään noin kivet joskus aikoinaan pyörineet. Terve! Täällähän on tämmöstä ruskaa. Oikein tämmöstä niinku vähän oranssimpaa vivahtavaa toi koivunlehtikin. Jaha. Tulee. Jaha. Meillä on mäki luvassa. Hei. Lievästi jyrkkä. Nyt taas vähän
heittää pisaraa. Toivotaan, että siellä satamaa niin ihan oikeesti. Pieniltä nämä pilvet kyllä näyttää. Täällä on ihan kunnon nousu. Kyllä se alkoi satamaan. Oi vitsi. Aika nousu. Ja vettä tulee taas. Tässä. Okei. Joo. No. Jatketaan eteenpäin. Se oli kyllä aika tiukka nousu. Olisi jäänyt kyllä manuaalifillarilla nousematta. Täällä on kyllä kieltämättä ihan hienot maisemat. Tosta toi sade vähän lakkaa, niin saattaa joutua joku kuvan ottamaan.
Wow. Wow, wow. Nyt on aika hienon näköistä. On kyllä. Hoho. On kyllä upean näköistä. Voi voi. No ei saata kuin ajella ja nauttia tästä. Vain että missä sitä lykkäisi dronea ilmaan. Nyt on harmi kun laukkua tossa, niin ei saa sitä ohjainta siihen. Se on siinä se hankala puoli. Ja sit pitää tehdä semmonen, että ajelee vai. Käy hakemassa sitten. Nyt se alkaa näyttää niin. Oi oi oi. Kyllä. On kyllä vain upea. Nyt menee kyllä vähän niinku surkeeksi tää sepostaminen. Joo. Nyt on poroja, mutta ovat sen verran kaukana, etteivät kyllä taida kyllä paljon kuvissa näkyä. Tää tosissaan tää polku on nyt ainakin toistaiseksi niin ollut tämmönen niinku erittäin helposti ajettavissa, että ei tarvitse kovin kummosta olla vehjettä millä täällä polkee. Mä oon tässä vaan niinku pohtinut, että onks mä nyt niinku menenhän mä nyt varmasti oikeeseen suuntaan, mutta niin se muistaakseni lähti ensin vähän tonne Hetaan suuntaan ja sitten tulee joku risteys, missä se kääntyy sitten taas tonne Pallaksen suuntaan ja siitä sitten taas jatkellaan. On kyllä taas kirkasta. Oh. Yeah. Puhkespa sitten kumi. Ilmeisesti. Voi hitsin vitsi. Tähän siihen nyt on mennyt. No. Toi laitetaan sit johonkin. Se tonne oottelemaan, niin ihmetellään sitten, lähtisikö toi tosta ihan. Ai niin, mutta tietysti noi ketjut vielä pois. Paikaltaan. Saadaan toi. No. Joo. Sitten. Taas mitä mulla on täällä matkassa. Sen takia se tuntuu vähän raskaalta toi polkeminen, kun se alkoi toi ilma katoamaan tosta. Maisemat on kyllä hienot. Hienot on. Mutta
tuli toiselta puolelta. On kyllä nyt aika napakasti vanteellaan tämä. Sinne pitäisi saada johonkin väliin työnnettyä tämä. No kylläpä nyt on. Nostopyörän renkaan irrottaminen ei ole mikään homma, mutta tämä tuntuu olevan. Toisella työntää tonne päin. Miten se nyt ei niinku liiku yhtään? Kun liimattu olisi siihen. Se nyt voi olla. Oh. Noin. Nyt. Ei noussut. Mitäs tän toi? Noin. Tulisiko tää nyt sitten tältä puolella? Nousisiko tää nyt sitten täältä paremmin? Oho. No niin. Joo. No jospas mä saan tän täältä näin tältä välistä pois.
Joo, niinhän mä tän teen. Vedän tän tonne. Katsotaan sitten. Näkyykö tässä jotain jälkeä? No ei se reikä ainakaan iso ole. Mistä se on tähän tullut? Nyt täytyy olla toiselle puolelle päässä jotain. Pumppaillaan vähän ja ihmetellään. Nyt vähän harmittaa, jos... No ei siitä kyllä falskannut toi venttiilikään, ettei se nyt siitäkään ole. Ai mulla on lukkokin aivan tuolla. No niin. On vain niin pieni. Onko tää nyt oikein päätään? No ei tietenkään, kääntyykö se? Se kääntää toisinpäin. Ei. Kyllä se on. Kyllä se. Tämänkin olisi tietysti voinut joskus testata, että täällä on reikä jossakin. Kuului suhina. Tossa. Joo. Nyt sit seuraava kysymys, että miksi? Se on nyt niinku... Katsotaan nyt vielä, että onko se millä pinnalla se oli. Ei, se on ulkopuolella kuitenkin. Eli ei se tuolta... Tuolla on kaksikin. Häh? Miten sinne tommoset on tullut? Kurkitaan tänne vähän sisälle. Nyt se lähti vaeltamaan semmonen. No, sellaista se elämä on välillä. Mutta niin monta kertaa kun minä olen ilman vararengasta ollut retkellä,
niin tämä kerta ei ollut sellainen. Nyt katsotaan vaan minkälainen. No, tässä toivottavasti on samanlainen venttiili kuin tuossa mulla on. Hyvä. Sitten ei kun alkaa ihmettelemään, miten tää saa tuohon paikoilleen. Tää noin tosta. Noin jemuliin, ettei karkaa. Ja sitten. Nyt tää nyt on tietysti paljon mukavampi tehdä jossakin sisällä ja kotona, missä olisi saanut sitten noin niinku varmuudella niin, ettei jää mitään tonne, mutta nyt ei maha. Nyt ei maha, mä en Noin. Ja sit me otetaan tosta. Tää on kyllä, enkin sano, että harvinaisen ahdas tämä. Tai tiukka tämä tähän vanteelle tää rengas. Ei niin kuin meinaa saada mahtumaan, ei millään. Nyt alkaa tuolta jostain sitä täytyy sinne alkaa hivuttamaan. Ei meinaa noussut pois paikaltaan, ei millään toi rengas. Oli kyllä yllättävää. Yllättävää, joskin ärsyttävää. Pitäisikö siihen laittaa ihan pikkasen ilmaa? Saattais olla vähän helpompi. Voisihan tätä siellä huonompikin tuuria olla, että tätä joutuisi tekemään vesisateessa, mutta joo, no tässä tää ilta menee. Voin kertoa, että fatbiken renkaan vaihto niin ei oo yhtä näppärää kuin tommosen keskivertofillarin. Näin niinku, tää on tässä paljastunut mulle hetki sitten. Tää on jotenkin niinku, kun mä olin suunnitellut, että mä vaihdan vielä noitte etu- ja takarenkaa paikkaa, niin en mä taida vaihtaa. Se on nyt ihan riittävästi projektia näin. Nyt taas tuolta toiselta puolelta, jos se... Ja nythän tää tietysti menee jollekin ihme mutkalle koko kumi tuolla, mutta toivotaan, että ei sen kyllä näyttäisi menevän. Sitä koskaan tiedä. Noniin, ihan jonkinlaisen ähertämisen jälkeen niin sain vihdoin ton... Mulla on täällä näitä jengoja vielä. Sain vihdoin ton sisäkumin tonne paikalleen. Kyllä olen tyytyväinen, että otin sen matkaan. Tästä olisi meinaan ollut jo vähän tommoista niinku fillaria työnnellessä, jossa ei ole kumissa ilmaa ollenkaan, niin aika kova homma. Mut nyt näköjään
Tää meidän aurinkokin tästä kohta laskee. Mun täytyy nyt vähän katsoa, että minkälaisen reissun mä teen, että vähän alkaa epäilyttää, että ei välttämättä oo nyt ihan. Oho. Avataan vähän noin. Ja sitten mennään tuosta. Nyt jos mä nyt sitten yhtään semmonen fiksumpi jälkiviisas haluaisin olla, niin sit mä kyllä voisin tietysti sanoa, että saattaisi se olla semmonen vähän fiksumpi pumppu, missä on pikkasen enempi tilavuutta, niin ei semmonen ihan kauhean tyhmä idea olisi ollut puskata mukana. Mut sitä vaan sin meni, en mä koskaan tarvitse. Se on nyt vaan semmonen nyt hätävaraa, että on sit olemassa, mutta tässä nyt menee varmaan sitten puoli tuntia, kun tätä pumppaa. Mutta semmosta se. Mä tiedän, mä oon varmaan ainakin tunnin jo tässä pumpannut, että ei tämä tässä kyllä se täyttyy pikkuhiljaa, on siellä jo vähän ilmaa, mutta eihän tällä nyt niinku ajaa pysty vielä lähellekään, että en tiedä. Ehkä tunnin tai 2 päästä on sitten riittävästi ilmaa, jos vaan jaksaa pumpata. Ärsyttävää. No, elämässä ei voita aina, ei edes joka kerta. Toi aurinkokin laskee. Joutsenia lensi yli. Niistä ei nyt ollut apua tähän hommaan. Jatketaan pumppaamista. Päädyin semmoiseen ratkaisuun, että taluttelen fillarin tältä pois. Toi pumppu, mikä mulla on, niin se on ihan paska. No, tänään vuorokauden puolella ei ole kyllä toi fatbiken rengas täynnä, että tää joku kompressori tai sitten hiilidioksidipatruunasysteemi hommata. Tästä ei muuten tule kyllä yhtään mitään. Katsotaan mitähän mulla on. No voihan perhana. 8,5 kilometriä takaisin käveltävää. No se ei auta. Se ei auta. Sillä mennä. Ei tuolla nyt voi ajakkaan voi. On se niin löysä ja mä en ton kanssa nyt. Se on sitten 8,5 kilometrin kävely. Kaikkea sitä tulee tehtyä. No, nyt tuli opittua sen, että kannattaa olla tommonen joko kunnollinen pumppu matkassa tai sitten jos ei ole kunnon pumppua, niin sitten ainakin kompressori. Tuolla ei tee kyllä yhtään mitään tuolla tommosella pikkupumpulla. En tiedä, toi menee varmaan toi rengas nyt tossa rikki taas tässäkin, mutta en mä kyllä tänne jää yöksi pumppaamaan. Kaikkea sitä tulee harrastettua. Eikä yhtään ainutta ihmistä kyllä mennyt ohi, että jos jollain olisi pumppua, mutta kun ei ollut, niin ei ollut. Tässä nyt mennään. Mietin, että pitäisikö tonne olisi siellä hyvä, jos siellä vähän enemmän olisi ilmaa, mutta tällä nyt mennään. No, ei maha mitään. Meni yöhommiksi tämä lenkki. Jos nyt jotain niinku positiivista repii, niin aika ylös oli noussut. Että enempi alamäkiä kuin ylämäkiä, mutta tyhjällä kumilla niin se on ihan sama kumpaa se on. Mutta tulen tänne vielä toisen kerran
paremmin varustautuneena. No, tämmöstä tämä tällä kertaa. Mun kanssa mulla käy aika usein kaikki. Ois pitänyt älytä siinä vaiheessa, kun tuntui vähän raskaalta tuo polkeminen, niin tarkastaa, että onko ilmaa renkaassa. En ole ehtinyt ihan näin kauaksi, kun huomannut, että alkaa ilmat karkaamaan. Mutta no, tästäkin kai jotain oppii. Hoi hoi. No, tämmöstä. Komeat on maisemat, mutta jos ei tarvitsisi fillaria talluttaa, niin tämähän on kivaa. Porojen kellot kilkottaa tuolla kauempana. Ei ehkä kuulu tänne. Tai mikrofoni. 8,5 kilometriä kävelemistä ja 2 kilometriä kävelty. Hienon näköisiä noi Pallaksen kerrot täältä. Mä en tiedä, onnistuiko saamaan videolle näin pimeästi. Täällä alkaa aika hyvin hämärtymään. Katsotaan, jos kävisi niin hyvä tuuri, että tulisi edes revontulia, että saisi edes jonkun revontulikuvan tähän. Tää on kyllä niinku, muuten tää niinku vähän niinku lievästi sanottuna jurppi. Se mikä tässä nyt opin, niin tosissaan semmosen paineilmasäiliöitä tulee olemaan jatkossa matkassa tai kompressori, mutta paineilma olisi varmaan se paras ratkaisu. Tää homma ei nyt niinku näin skulaa. Ja sitähän näytti siltä, että tuossa ton surkean pumpun kanssa tärväsin venttiilin kai tosta, että katsotaan nyt, että joutuuko se nyt sitten vaihtamaan taas koko kumiin vielä uudelleen. Vähän vastustaa nyt. Vähän vastustaa. Tämä pyöräily se ole aina ihan niinku hauskaa ja mahtavaa ja ihanaa. Sitten kun näitä alkaa kamppeet hajoa, niin sitten ne hajoja on vähän niinku lievästi sanottuna ankeaa. Mut jos jotain positiivista revitään, niin pääosin on alamäkiä. On siellä jokunen ylämäki luvassa, mutta pääosin on alamäkiä. Nyt kun nyt tämän nyppylän päälle pääsin, että sit tästä on pitkästi alamäkeä. Eikä se nyt ihan kauheasti lähde nousemaan, tuolla jonkun auton valot vilkku tuolla kaukaisuudessa. Mutta tulen ehdottomasti uudelleen. Reitti näyttää sangen mukavalta polkea. Maisemat on ihan mahtavat. Mutta selkeästi tänne nyt pitää nyt varautua vähän sillain niinku paremmilla varustuksilla kuin mitä tuolla Ylläksen kulmilla, jossa on aina sillain niinku tienvarteen taksille se ei kauhean pitkä matka. Ei montaa kilometriä millään. 4 on niinku aivan niinku maksimi. Täällä kun tuossa nyt kun olisi aina vielä vähän pidemmälle, niin olisin ollut siellä sopivasti välillä, että olisi vielä enemmän saanut tulla kävelleen sieltä. Mutta nyt en sitten ajanut onneksi kuin vain sen 8,5 kilometriä. Mutta on sekin jotain näin niinku iltasella käveltäväksi, kun oli ajatellut, että kevyesti menee fillarilla vai hurluutellen, mutta ei nyt sitten tällä kertaa. Joo. Eli näitähän nyt on sitten näitä tämmöisiä paikkoja, mistä pääsee tänne näihin maisemiin, niin tuollahan on sitten kanssa tosta Vuontisjärveltä, kattokaa Nammalkuruun
fillarilla video, niin sieltä löytyy se, että miten sieltä pääsee. Me ollaan silloin vähän lähempänä noita Pallaksen kerroja. Taitaa olla noitten tossa, kun näkyy tuolla noita kerroja, niin siellä niiden välissä olla sit ne kurut. Et se on niinku, se ei ole tämmöstä näin laajaa aakeeta kuin mitä täällä on. Mutta on vähän kuitenkin maisemata. Tai oikein kaunista maisemata. Tää voin kyllä suositella. Mutta tää oli nyt kyllä maisemiltaan loistava, mutta mulla nyt meni toi kaikki aika tuohon renkaan vaihtoon ja pumppaamiseen. Ja vaikka tunnin pumppasin, niin ei tonne saanut niin paljon, että sillä uskaltaa ajaa. Älkää ostako noita minipumppuja, ne on ihan paskoja. Niille ei yhtään mitään. Ne patruunat nyt on niinku ainut tämmönen järkevä vaihtoehto. Tai sitten jos joku kunnon iso volyymipumppu, joka menisi jollakin ihmeen konstilla pieneen kasaan, mutta tämä nyt näyttää siltä, että se on tuo jatkossa paineilmamatkassa Markuksella. On vaan raskin ostaa tai saanut aikaiseksi. Tai no sanotaan näin, että eihän ne maksa paljon mitään. Et siihen nähden, että minkälainen ilo niistä olisi ollut tässäkin, niin jos nyt olisi ollut, niin olisipahan ollut. Olisinpa voinut kiertää ton lenkin. Mutta kun eipä nyt ollut, niin ei ollut. Joo. Tuolla näkyy Palkkiarallaa kilometrin päässä taitaa olla nyt sitten toi tommonen, mistä pääsee sitten alas tonne, mutta katsotaan. Sitten häviää nämä meidän maisemat, sitten mennään vaan metsässä. Mutta onneksipahan mulla on nyt paljon akkua jäljellä, niin voi polttaa tuota lamppua. 11,6 kilometriä tätä lenkkiä nyt takana, eli 3,1 on kävelty. Ei kun mitä mä oon, enempihän mä oon kävellyt. Ei kun, joo, kyllä. Sen verran joo, ja nyt sitten on niinku 5,4 on vielä autolle. Tää oli yllättävän pitkä tämä pätkä, olin ajanut tässä Tunturiylängöllä. Ei niinku, jos olisi pitänyt sanoa, että paljonko on ajanut, niin en olisi kyllä ajatellut, että mä olisin näin paljon ajanut, kun tää tuntui niin nopsasti kulki, mutta siinä ylöspäin mennessä pohdin, että on varmaan ylämäkeä vaikkei huomaa, että kun on niin raskasta. Mulla että raskasta oli varmaan sen takia, että alkoi toi kumi tossa varmaan jo tyhjenemään ja reijät mennään. Ne ei ollut niin valtavan kokoisia, että niistä nyt ihan sekunnissa lähtee pois. Mutta kyllä tää onkin ollut alamäkeä. Että tuolta pitkään olen tässä talsinut alaspäin ja ainakin puolet matkasta on ollut pelkkää alamäkeä. Kyllä se aika korkealle tonne nousi. Nyt mä olen tuolla vilahti jo kylttejä tuolla edessäpäin, eli tarkoittaa sitä, että sieltä lähtee sitten polku sitten tonne alas autolle. Et sit loppuu nyt nää avarat näkymät, mutta katsotaan, jos kävisi niin hyvä tuuri, että jos revontulia silloin kun on siellä järven rannassa, niin sehän olisi aika makeeta kyllä. Noniin, tännehän tulikin revontulet.